Jaha, se olisi taas kolmas kerta toden sanoja. Laitetaan keski-ikäisen astmaatikon lätinät käyntiin. Tervetuloa, tänään vietetään lauantai-päivää. Tuohon nyt ei näytti, että alkuhuuma on saavutettu, eli ensimmäisellä kerralla noita katselukertoja tuli ihan hyvä määrä. Toisella kerralla sitten vähän rauhoittu ja ei oikeastaan mitä tunteekaan enää ole tullut sillä tavalla. Mitäpäs siitä ennen siitä masennut. Tärkeintä on se, että saa tässä näin olla ja ollettaa ja kävellä ja mietiskellä maailman menoa ja keskustella näistä erinäisistä asioista. Tässähän, jos muistelee, että viimeksi vähän kertottelin tuosta Tuomenpirjosta ja sen vaikutuksista omalla tavallani tähän niin minäkuvan muodostumiseen, niin nyt voisi tietenkin vähän kertoa siitä 10 vuodesta, mitä meillä on käynyt tuolla linja-autoaseman alakerrassa, joka oli sen jälkeistä aikaa, kun oltiin sinne aikanaan vallattu se Marttinin puukkotehdas. Ja Marttinin puukkotehdas sen siellä alkuun vallattiin, niin sitten meni vähän tavallaan tuli siihen meidän nuorisotoimi sitten vastaan ja halusi alkaa neuvottelemaan meidän kanssa, että kävisikö semmoinen päinsä, että luovutettaisiin Marttinin puukkotehdas takaisin yksityiselle omistajalle ja sitten kaupunki antaa meille vaihtoehtoisesti sitten taas sieltä linja-autoaseman alakerrasta sen yhden tilaan. Ja se oli vielä hauska, kun siinä oli semmoinen vanha ajan talon mies, joka asui siinä linja-autoaseman yläkerrassa. Me kysyttiin siltä, että millä se tavalla se oikein tuo meidän musisointi oikein sitten tulisi vaikuttamaan siihen, että kun me siellä soitettaisiin musiikkia, niin sanottiin, että me vähän voidaan kokeilla sen sillä tavalla, että pannaan rammari soimaan ja mennään käymään siellä linja-autoaseman odotusaulassa, mikä taisi olla aika hyvin vielä suoraan siinä yläpuolella, missä meillä se reilitse oli. Pantiin sieltä joku soukarit soimaan ja ei muuta kuin kipastiin yläkertaa ja no ei se sieltä häirittävästi millään tavalla kuulu. Saattoi tietenkin olla sitten vähän eri asia sitten siinä vaiheessa, kun siellä alettiin vaikka rumpuja soittamaan ja symbaalit ja pellit piettää kuitenkin vähän erinäistä ääntä. Sehän oli sillä tavalla, että se ei ollut niinkö... No sen verran siinä oli kaupunki mukana, että nuorisotoimi meille järjesti sen tilaan, mutta se oli meillä niinkö autonomisena tilana tosiaan sen 10 vuotta. Ja sillä, että miten maksettiin vuokrat ja sitten itsenäisesti sitten pidettiin sitä paikasta huolta ja jos siellä jotakin ongelmia tuli kanssa, niin itsenäisesti aina ne sitten myös pyrittiin selvittelemään. Ja jos mä nyt äkkiseltään niin saattaa olla, että aikakin kultaan muistut, mutta sen 10 vuoden aikana mitä meillä se tila oli, niin
ei tainnut olisikaan käydä siellä koskaan. Eli pystyttiin viettämään heti ne tilat asiallisena siellä meidän puolella. Alkuunhan meillä oli semmoinen tila, missä oli yksi iso huone ja siitä sitten kun meni sinne isoon huoneeseen, niin siinä kun lähti kävelemään, niin vasemmalla puolella oli sitten 2 pienempää huonetta ja alkuun oli sillä tavalla, että se 2 pienempää huonetta oli siinä reenikämppä käytössä ja sitten taas se isompi huone oli meidän yhteisessä käytössä ja siinä sitten tehtiin kaikenlaista vallankumousta kehiteltiin ja pidettiin puhepiirejä ja pistettiin perjantaita ja puhuttiin iltaisin tuosta ja siellä niin tosiaan aikaisemmalla videolla olenkin sanonut, että siellä niin perhearvot soitteli yhtenä ja sitten se Black Crucifixionista nyt ei niin hirviä ylpiä olla ja sitten oli hiinaa ja sitten oli siellä ainakin yhteiskunnan ystävät. Sitten oli Leipäksit, Stikkan Andersson oikeastaan aloitti sen vähän ensimmäisen uudelleen tulemisen siinä. Siinä oli joskus hiljaisempiakin vuosia, ettei välttämättä ollut niitä reenibändejä olemassa. Aina siellä jonkunlaista toimintaa oli ja sitten jossakin vaiheessa niin siitä alettiin sitä kellarista sitten erinäiset bändit hommaili sitten omia tilojansa. Siellä taisi olla parhaimmillaan meillä olisiko ollut 4 vai 5 erillistä tilaa siellä kellarissa, missä oli erinäisiä bändejä ja oikeastaan voisi sanoa, että kaikilta muilta osin meni tosi hyvin, että osattiin niin punkkarit osattiin ja rockiporukat ehkäpä ihan pääosin asiallisesti toimia, mutta sitten taas tulla heavy kaarti, niin ne aika ajoin aiheutti sitten semmoisia sisäisiä käytäviä, eivät välttämättä osanneet kunnioittaa toisiaan ja taas sitten kun ei esimerkiksi kunnioittanut meitä, niin emmekään sitä kunnioitettu heitä ja sitten sitä aina tuli sitä jonkun sortin konfliktia ja eihän se semmoista se on vaan kaikki sovi oikein ekot sovittamassa yhdessä vierekkäin. Ja siinä ollaan päästy eteenpäin ja siellä oli kanssa mikä itselle oli mikä suuri vaikuttaja tiettyä aikaa nuoruutta, niin oli, että oli Rovanen kameraseuralla oli siellä päädyssä kanssa omat tilansa ja Vinion ja se oli saattaa olla sitä valittaa. Tuo Talakkari oli joskus niin päädyvyyttä antanut tuo kameraseuralle, mutta siitä ei vissi ollut koskaan vuokrasopimuksia eikä muuta tehty. Sitten kun se tuli se aika, että työterveyshuolto sitten halusi ottaa se linja-asemalle lääkäriin ja kellarin omaa hallintaansa, niin
kaikilla se lähtö sitten tuli. Meillekin se tuli sillä tavalla, että lähdettiin sitten saatiin se häätä, niin siirryttiin sitten sitä 100 metriä torin toiselle puolelle ja siirryttiin siihen toriskeitaan. Se sitten on laulutkin. On laulutkin vuokralaisia joku vuodesta 2002, jos on käytössä. No joo, 92 valtaan niin tehtiin. Tietenkin 2002 se 10 vuotta tuli sitten täyteen. Sen kunniaksi sitten saatiin lähteä. No tehdään sitä puhkuus näin lauantain kunniaksi. Tänään oli aivan mahtava keli. Kelikolo pihalla ja vähän sielläkin ihmettelin. Kattelin ja kauhistelin, kun aurinko paistaa oikeastaan ensimmäistä kertaa tässä kaamuksen jälkeen kunnolla. Sitten puuto valkoisennaan tuommoisesta lumipeitteestä. Aivan tuo hienoimman näköistä aikaa minun mielestä talvesta tässä Lapissa aina silloin kun se alkaa se aurinko taas pikkuhiljaa sieltä näyttäytymään. Ja sitten jos on vielä tuolla, että miten nyt tätä järjestetään kaikki puut on valkoisennaan, niin laille. Eilen tuo nuorimmainen sanoi, että se on niinku puilla talvivaatteet päällä. Ei se muusta kuulemma joulu. Niillähän tulisi kylmä, jos niillä ei olisi lunta siinä peittona. Samalla tavalla kuin meillä on talvivaatteet, kun ulos mennään. Saattaa se olla osittain tuttakin. Maailmantilanteista siitä alkaa. Sitten jos myöhemmässä vaiheessa puhumaan enemmän, jos tuntuu siitä, että siitä on puhuttavaa. Tällä hetkellä tuleville sukupolville, jotka katsoo tätä näin, niin Ukrainassa sorittu tosiaan useampi vuosi ja Yhdysvaltoissa toista kautta presidenttinä tuo herra Trump ja tämä hetken agenda, mikä hänellä on, niin on se, että saisivat Yhdysvalloille tuon Grönlannin ja toivokkaan jos 10 vuoden päästä joku tätä meikäläisen kävelys alkaa kuuntelepi, niin huomaa, että kaikkia niitä hulluja on valtaan päästetty. Samaa tuosta itärajaa toiselta puolelta, koska on se Trumpiko Putin nyt voimissaan, niin on mukaan sekin hirmuvaltainen siitä vilkottu tai kavonnut tai rauhallistunut. Sitten sanotaan semmoisille ihmisille, jotka 20 vuoden päästä pääsee kuuntelemaan. Mitäs muuta? Kävin tuossa nykyään puolesta keskiviikkona Ruotsissa Puudellissa. Tutustumassa tuohon vihreän terästeräshankkeeseen. Oli mielenkiintoinen opettavainen päivä, vaikka se on kaikki ihan putkeen tällä hetkellä on tehnyt. Toivotaan, että saa valmiiksi. Joku päivä sitä vihreää terästä sitten taas tehdään.
Yhdysvaltoihin, sellaista Grönlantia, eteläisen, niin siinä olisiko se ollut se perjantaina, niin suunsa autas Suomen aikaan ja iltasaikaan. Ja maanantaina sitten teki Euroopassa pörssit lähti reippaasti alaspäin. Se nyt oli niin odotettavissa, mutta jännä, että muistaa sen verran, mitä ne siinä niin maanantaista alas lähti, niin perjantaihin meni semmoinen noussut sitten. Sanoin, että jos se maanantai miinus eikä sunnuntai oli niitä nollalinja, niin se näyttää sen niin miinuksena. Miinuksena sillä maanantaina oli niin saman verran oli tullut kaksinkertainen määrä plussia sitten. Perjantaihin meni sitten takaisin. Kävelysessyjä tehtyä ilmankin, että ottaa itseänsä kamera eteen ja alkaa puhumaan. Se on aina silloin, kun saa semmoisen hetki, että koko perhe ei ole paikalla, niin on mahdollisuus aina sitten näitäkin pohdintoja tehdä. Hirveästi ylimääräisiä häiriöääniä tai pääsisi häiritsemään muuta sitten omilla puheilla. Tuo on tuo lyhyt vuokraus hyvinkin mielenkiintoinen ilmiö täällä Rovaniemellä ja Lapissa. Yleisesti matkailun kasvu täällä näin. Ja se, että silloin kun oltiin muissa koronavuosina, niin oli jännää, kun siellä oli tietyt hotellit oli tehnyt jo suunnitelmia, että pannaan remonteeraukset käyntiin, niin sitten kun yhtäkkiä se kaikki matkailu pysähtynyt. Silloin myös näille hotelliyrittäjillekin loppui se mielenkiinto tehdä yhtään mitään hotelleille. Silloin olisi oikeastaan kannattanut tehdä kaikista hiljaisin aika ja ei olisi ollut turisteja suurimmin häirittämässä. Nyt taas 2024 lähtien niin on hullumpia ja hullumpia vuosia tuo Lapin matkailu ja varsinkin matkailun osalta tehty tässä talvikauden aikana. Hotellikapasiteetit on aivan liian pienet ja samanaikaisesti lähdetty sitten lyhyt vuokrausta harjoittamaan ilman, että olisi ollut minkään sellaisia säveliä, että millä tavalla se olisi pitänyt lähteä toteuttamaan. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että siinä on suuret matkailukeisarit sitten ostanut hirveän määrän kerrostaloja ja asuntoja ja kellä ei ole sitten tässä kaupungissa hauskaa. Johtuen just siitä, että matkailun kasvunoihin, yksityisiin asuntoihin kasvanut
räjähdysmäisesti ja ihmisillä ei paikallisilla ihmisillä ei ole ennen tilaa tässä kaupungissa asua samalla aikaa vielä tovi sitten. Ja nyt tässä on opiskelijakaupunki. Tässä on niitä opiskelija-asuntoja ja opiskelijat pitäisi saada yleisesti syksyisin niin noihin kouluihin ja jotenkin koulupaikat on, mutta ei ole sitten aloitteleville opiskelijoille niin asuntoja, koska matkailu keisarit alkaa marraskuusta lähtien lyhyt vuokraamaan niitä kerrostalokoppeja ilman, että olisi minkään sortin valoturvallisuusjuttuja tämmöisiä otettu huomioon samalla tavalla kuin tässä hotelleissa vaaditaan tuolla valoautomatiikan. Hotelleissa vaaditaan sprinklerijärjestelmät ja kaikki tämmöiset, niin kaikki ne puuttuu tuosta Airbnb-kohteista. Airbnb sinänsä on oikeastaan hienompia asuntoja aikansa. Alustatalouden tavallaan keksitty, mutta siinä se alkuperäinen ajatus on ollut se, että jos sen muutat vaikka lähdet 8 kuukaudeksi Rovaniemeltä tai Espanjaan, niin sitten voit sieltä jonkun espanjalaisen lokaali kämppään muuttaa, jos se taas vaikka haluaisi Rovaniemelle muuttaa siksi 8 kuukaudeksi. Saisi win-win tilanteella niin vaihdettua ne kämpään hetkeksi aikaa toisinpäin. Ja se on sitten, jos sitä on tehty vaan bisnestä, että kyllä sitten se alustan kautta voi jotain muuta paikalliselle taikka ulkomaan tuli ihminen ja ilmoitti, että siinä olisi mitään muuta ajatusta, kun se vaan kerätä niitä matkailijoita rahaa pois talon omistaja. Ei ole ollut varmaan mitään tekoakaan yleensäkään se kerrostalokopparan kanssa, mitä se vuokraa. Ja saattaa olla niitä, sanotaan 30 huoneista, mitä vuokraa. Eli sitä on tehty sitten bisnes ja parhaimmillaan yöt sinne joulua, niin saattaa olla 1 000 € puitteilla. Ei siinä kovin moni pääse oikein muun se majoittaja sitten rikastumaan samaan aikaan kellään paikallisella, jolla varaa sanotaan vaikka erota tai ulkopaikkakuntalaisilla, jolla vaikka olisi työpaikka Rovaniemellä tiedossa, niin ei ole mahdollisuutta muuttaa tänne, koska ei ole niitä vuokra-asuntoja, koska ne menee siihen lyhyt vuokraukseen kaikki. Rovaniemelläkin heitä nyt hatusta, mutta jos oikein muistan, niin 4,5 asuntoa, jossa ei kukaan asu ja samanaikaisesti niitä ei ole missään muualla tarjolla kuin sinne lyhyt vuokraus bisneksen puolella. Kyllähän se vääristää tätä tilannetta täällä kylässä. Sitten voisi aina välillä puhua vähän kevyemmästäkin aiheesta ja tulevasta kesästä ja tulevalle kesälle niin sainkin muutaman roposen kohdalla.
läpiksen niihin keikkahommiin sanotaan. Rakenteen vahvastolta avustusta, että pystyy keikkoja vielä vähän parantelemaan. Oli viime vuonna siinä 10 keikkaa ja mahtavaa yhteisöllisyyttä tuossa kylällä olemassa. Ruonemeläiset muualta tuli, että pystyttiin käymään valvontaisin kattamassa. Ja on myös vaihtoehtoista kulttuuria. Sitten meillä on kuitenkin alkujansa punkkari olemassa, mutta en ole mikään vakiintunut siihen, että kaikki pitäisi olla sitä punkkia, niin hyvin monipuolisesti sitä ohjelmaa pystyn pyrkinyt rakentamaan viime kesänä siihen. Haluaisin vähän avata, että mitä siellä viime kesänä oli. Viime kesänäkin hyvä ystävä Pekka Tikka avasi tuolta kauan. Hän tuli Helsingistä junalla Rovaniemelle ja otti polkutuppuja mukaan ja kävi sinne viikon aikana ensin Rovaniemessä ja tuli sitten erinäisiä reittejä, polkia vähän hirvaalle ja soitti ensimmäisen keikkoja. Siinä oli oikeastaan ihan mukavasti sitä porukkaa siinä ensimmäisen konsertin yhteydessä. Sitten siinä tulikin sitten seuraavaksi niin juhannus ja silloin ei ollut mitään. Sitten en oikeastaan järjestyksessä en pystynyt tässä hahmottamaan mitään kiinni. Similä on luottoisiinkin ja minun käkkereissä ja tulee olemaan myös tulevan kesän soittamassa tässä pihalla ja se hänelle suodaan ja ihana ihminen ja todella hyvää musiikkia. Mies, kitara, avaruus, psyko, alitajunta, murhe, mitä kaikkia sanoja siinä oikein voisi käyttää. Hän kävi täällä soittain. Ikävä kyllä vähän jäi vähäksi silloin porukka, mutta kun on kesällä on tai aina on jotakin muutakin tarjolla, niin siinä vaan välillä käy, että kaikille ei sijaa ole. Mutta minun sydämessäni ja minun pihalla on aina yksi niillä mentävä aukko. Hän tulee myös 2026 esiintymään. Sitten mulla oli aika, en nyt sano, että uustuttavuus, en ollut livenä aikaisemmin nähnyt sun Mihe, samanlainen artisti. Hän kävi soittamassa kanssa aika niin sanotusti alkukesässä tässä pihalla ja samana päivänä kävi sitten myös Ville Vuorenmaa soittamassa. Oli hienot keikat kumminkin. Jos kuuntelette tätä ohjelmaa, niin voin sanoa, että kannattaa kyseistä tulevallekin kesällä, mutta mulla on vähän se tarkoitus, että kaikki ei olisi koko päästä samaa vuodesta toiseen, että pitää uusia
artisteja ja kykyjä, mikä on mahdollisuus tulla yhden toiselle, niin sillä ei olla ihan julkisesti sanomaan kaikille. Tervetuloa aina seuraavalla vuodekin mukaan. Ja sitten vielä mies, joka sanoi Ylitornioiden valo. Rovaniemi, nykyinen Pelkosenniemen kasvatti talonpoika Lauli Alapahtola. Mahtava ison, niin sanotusti ison sarjan ja pieneen sarjaan ja kaiken sarjan artisti alkanut tekemään ihan päivätyöksensä musiikkiansa. Hienoa, että Lallikin heittäytyy pihalle heittäen keikan. Oli just se, että oli sitä ehkä vähän hankalaa aikaa. Ja samalla Hirvaan kylällä tietenkin oli samalla päivänä oli sitten vesikrossit, mikä ehkä oli samalla yleisöllä, mitä Valliin Ahdessa on muuten. Siinä alkuun soitti, Lalli soitti keikan ja kerittiin purkaa kaikki vermet valmiiksi ja Lauri oli jo lähdössä. Niin sitten sieltä vesikrossilta tuli sinne 10 ihmisen delegaatioon ja pyysi Lallilta, että kai se nyt heille vielä toisen keikan heille jää näkemättä ja Laurilla oikeeksi. Mutta se peli silmä sen verran, että vetää sitten toisen keikan ja tosi iso tapunnosto siitä ja ollaan vähän Lallin kanssa alustavasti puhuttu, että jos on 2026, että hän tulisi käymään toisemman kerran. Sitten kadonnut Maaviter ja Bonus, he soittivat myös samalla tavalla kuin Mihe ja Ville Vuorenmaa. Samana päivänä keikalla. Se oli kanssa viihdyttävä iltapäivä olemassa. Tykkään hattua kysestä. Samaan aikaan se hattu on toinen tekee, niin aina kaikki kannattaa. Siinäkin jos sanotte pitkälti puun pohjalla olevat ihmiset soittaa Amerikan CCR country osastoa. Toimii. Tänään se runnut toimii. Koko paketti toimii. Anttu on tosi mahtava passu. Taiteen toimii aina. Sitten niin tai melkein sanoa, että jos miettii, että ketä seuraavaksi. Sitten, no yksi viikonloppu meni sillä tavalla, että piti olla veljekset 016 esiintymässä. Mutta siinä kävi sitten sillä tavalla, että edellisenä iltana laittanut WhatsAppia mulle, että sairastapauksen johdosta joudumme perumaan ja tietenkään kesälomalla koko aikaa puhelinta kädessä ja varsinkaan WhatsAppia luettuna mennä. Siis sitä oli mennyt iteltä ohi seuraavana aamuna ehkä 9 aikaa. Näin sen ja sitten enää monta tuntia ollut aikaa alkaa paikkailemaan tilannetta, niin silloin sitten kävi sillä tavalla, että 016 jäi esiintymättä.
että mitä niin toivoisin artistien, niin toivoisin, että siinä olisi tullut niin tuommoinen ylitse pääsemätön este, niin soittaisi puhelimella, käytäisi asia läpi, niin siinä mullakin ollut silloin, että jos olisi illalla saanut tietoa sen puhelimen välityksellä, niin puhelimeen tekisi vaan saattukin tunnen, kun ei sitä räplää sinne, olisi pystynyt paikkaamaan sitten tilanteen. Mitähän siellä muuta oli? No sitten oli se itse vuori, tämmönen progressiivinen yhtye täältä Rovaniemeltä. Taitaa olla Muurula Hirvasena, mitkä alkoi kotiinsa elämässään. Ja käyneet edellisenä iltana nelivitoisessa Oulussa suunnitelmassa ja tykkäsivät, että Hirvalla on ollut parempi soundi, politiikkaa, parempi vaan ehkä meininkikin olemassa. Ehkä sitä tietenkin klubeilta ei voi vaatia sitä, että sinne klubin sisälle telttojen rakentamisella ja tekee luottamuksen intiimiä esiintymistä. Ymmärrän aivan täysin, että Hirvasia eri muuttuu. Oulun kulttuuria sitten herrottelua. Tähän ja muuta muistelisin. Kun sitten teki syssyllä syntymäpäiviä aikaa vielä, niin suuri nuoruuden esikuvani. Paljon Rovaniemirokkia ja ommaakin tuohon suhtautumiseen kitararokkiin ja yleisesti niin ehkä johonkin punkkiin ja muuhun niin toivottanut yhtyä, eli Jalla Rovaniemeltä alkaa olemaan jo vanhoja herrasmiehiä. Aloittanut jo sinne 80-luvulta ensimmäisenä. Ja oikeastaan kaikilla tainnut olla jo 70-luvulla jonkun projekteja. Kullakin ja hyvin aikaisessa vaiheessa ovat sitten se Jallan perustaneet. Se oli aivan mahtava oikeastaan kesän kolko olemassa. Ja siinä uurina oli se, että sattui olemaan huono epävakka päivä, että jos se olisi ollut hyvä keli ja aurinko paistanut, niin ei olisi kaikki päässyt katsomaan sitä keikkaa, kun siellä pääsi paljon. Se on 80 ja toisen saalta, niin oli sitä porukkaa tuossa pihalla. Tuossa just nyt näytti, että perhe tulee kotia just sitä autoa jo tuosta ohi, niin varmaan alkaa opettelemaan kohtaan ja puhua. Ja sen aikaa vielä ennen kuin härdeli taas alkaa, niin juttelen niitä näitä pässinpäitä. Tarkoitus on kuitenkin. No joo, jotenkin sammuttaa hetkeksi tämän kävelykoneen ja sammuttaa kamerat, mutta tunnin reinillä tästä siinäkin huolimatta loppuun asti. Joku sorti psykologiaa sitten on myös sitten, että saada se kamera edessä olla ja joutuukin olemaan ja pakko vääntää kävelyä ylös alas humppaamaan noita
lukemia. Niin siinä on helppo sitten, niin ei voi sanoa, että joku tuolla katsotaan veteraaneja. Lopetellaan vaan. Helppo vääntää sitä tuo tunnin reeniä. Lihavalla miehenä tuntuu, että kiitos sä joku uuden. Näyttäisi olla noin 20 minuuttia reeniä jäljellä. Sitten se kohta sitten uudestaan jatkaa. Mutta tää nyt tälle päivällä video jäi vähän tämmöiseksi lyhyemmäksi ja ehkä enemmänkin pohjummaksi. Aina sitä mitä sylki suuhun toi, niin tuli juttua. Tai jollakin päivällä vähän miettiä semmoistakin, että olisi ihan tavallaan käsikirjoitettukin jutun. Vaikka käsikirjoita ei ole käsikirjoittu, ei saa vaikka niitä ranskalaisia viikoja kirjaa sivuista. Mistä aiheesta haluaa puhua. Mitenkään ei ole minkäänlaista. Tästä on vähän päätyhjää. Laitoin renkin päälle ja haluan kävelemään ja mietin, että mitä sitä on puhua. Näköjään näihin tuntiin.